Ruoka on metsän ja veden ohella yksi Etelä-Savon maakunnan kehittämisen kärjistä. Lähes joka 5. toimipaikka liittyy ruoka-alaan, joten se on merkittävä elinkeino maakunnalle. Etelä-Savon maatilat ja elintarvikealan yritykset ovat varsin pieniä. Pienten tilakokojen vastapainoksi on kehitetty paljon erikoiskasvien ja marjojen tuotantoa. Maakunnassa on merkittävää luomutuotantoa. Etelä-Savo palkittiin EU:n parhaana luomualueena vuonna 2024. Alueen rikkautena ovat luonnon antimet. Saimaalta ja muilta sisävesiltä pyydetään erityisesti muikkua. Muikun lisäksi kuha ja lahna ovat merkittävät saaliskalat. Elintarvikkeita ja juomia valmistetaan lähes 100 yrityksessä. Metsät tarjoavat monipuolisesti marjoja, sieniä ja luonnonyrttejä. Upeat raaka-aineet kootaan maittaviksi annoksiksi reilussa 500 ammattikeittiössä, joista yli puolet toimii yksityisellä sektorilla. Etelä-Savon ruokaklusteri kokoaa ruoka-alan yritykset, toimijat ja kehittäjät yhteiseen verkostoon. Ruokaklusteri vahvistaa kehittämistyötä, vie alueen osaamista kansainvälisiin verkostoihin sekä edistää alan innovaatioita.